Maaliskuun ensimmäisessä kokouksessa Helsingin valtuutetut pohtivat asumisen laatua pääkaupungissa. Yksi ajankohtaisista aiheista on maahanmuuttajien asuminen. Ulkomaalaistaustaisten helsinkiläisten määrä on kasvanut rutkasti viime vuosina. Näkyvä trendi on, että suuri osa heistä asettuu vuokralle tietyille asuinalueille, erityisesti Itä- ja Koillis-Helsinkiin. Vuokraaminen on helpompi kuin ostaminen. Eli tämä ostaminen tähtäämällä, niin se ei paljon maahanmuuttajilla ole helppo ole. Niin vuokraaminen on heillä helpompaa paljon. Ja kun tänä päivänä vuokratkin on kamala kalliita, niin ainoa toivoa on kaupunkiasunto saadaan, joka on vähän halvempi. Helsingin kaupunki on esittänyt huolensa maahanmuuttajien keskittymisestä tiettyihin kaupungin osiin. Se on kaupungin kannalta huolestuttava siinä mielessä, että asuinalueet eriytyy. Antto Melasniemi on pystyttänyt tänne Helsingin Kalasataman teollisuusalueelle pop-up-ravintolan nimeltä Hell Yes. Mennään nyt selvittämään, että mikä ravintola tämä oikein on. Hell Yes-ravintola nähtiin ensimmäistä kertaa vuonna 2010 Lontoon Design-festivaaleilla. Ravintola tarjoili lontoolaisille suomalaista ruokaa ja kulttuuria ja nousi niin suureen suosioon, että se päätettiin tuoda myös helsinkiläisten kokeiltavaksi. Pop-up-ravintoloiden luonteen mukaisesti se pysyy täällä vain 2 viikkoa. Mitkä on fiilikset nyt, kun on puolesvälissä tätä Suomen visittiä, tämä teidän Hell Yes-ravintola? Tosi hyvät, rupeaa käymään vaan vähän lyhyeksi. Kohta on jopa haikeet. Kaikki ravintolathan on vähän niin kuin pop-up-ravintoloita, että mä itse asiassa en ole itteni kauhean innoissani siitä sanasta, mutta ehkä semmoinen niin tietty tilapäisyys tai joku muu, että pelkästään se, että tehdään tilapäisravintola ei mun mielestä riitä ole tarpeeksi hyvä idea yksinään, vaan siinä pitää aina olla joku muu kulma ja joku tapahtumallisuus sen takana, mikä tekee siitä mielenkiintoisen.